Heipä hei! Ja tämä on pitkästä aikaa piin mässyperjantai, ehkä sunnuntaina, en ole ihan varma. Mutta kyllä, piin mässyperjantai, niin jotka ei tiedä, on ollut aika kauan pois maisemista, mutta nyt mulla on kotona sellaiset systeemit, että voi olla ihan kiva tehdä taas. Piin mässyperjantai oli ohjelma, jossa minä kokeilen uusia karkkeja, juomia, makeita asioita ylipäätänsä, joita mä en ole aikaisemmin maistanut ihan niin kuin ennalta. Joo, ne on täysin uutuuksia tai sitten on vain jotain, jota mä en nähnyt aikaisemmin ja joskus on hyvin vaikea tietää. Mä tein näitä aika paljon silloin aikanaan. Ne löytyy edelleen tältä kanavalta, jos scrollaa tarpeeksi kauas. Älkää kattoko niitä, ne ei ole kauhean hyviä. Ja tällä kertaa suuri reboot mässymme on Kinder Bueno White. En tiedä, onko tämä uutuus. Mä en ole nähnyt tätä aikaisemmin. Mä oon kerran tai ehkä pari kertaa aikaisemmin kokeillut tavallista Kinder Buenoa, joten mulla ei siinä mielessä ole hirveästi vertailukohtaa, mutta eikö se ole vähän niin kuin, että on sitä Kinder Munien suklaata ilman sitä ärsyttävää muovikrääsää seassa. Niin mä oon käsittänyt. Ja tämän muistan kanssa, että ne on ärsyttävän moninkertaisesti pakattuja, että sä avaat tän ja sit siellä on vielä toinen pakkaus sisällä. Tässä näkyy tällaista niin kuin jotain röpelöä pelkään patukan lisäksi, mutta mitä se sisältää? Siinä on valkoinen suklaa 28%, rasvaton maitojauhe, voiöljy, emulgointiaine, lesiinit, soija, vaniliini, sokeri, palmuöljy, vehnäjauho, rasvaton maitojauhe uudestaan. Täysmaitojauhe, hasselpähkinä, heräjauhe, vehnätärkkelys, verrasvainen kaakao, auringonkukkaöljy, maitoproteiinia ja ammoniumvetykarbonaattia ja natriumvetykarbonaattia. Kuulostaa hyvältä. Ja sen lisäksi on vielä aromit, aina tärkeä, suola ja maidoton. Myöskin tässä on ties kuinka monta lajia maitojauheita, niin en mä kyllä sanoisi, että tää on maidoton. Jos on vielä erikseen maitoproteiinia isolla, niin en... ei kun ei siinä muuta olekaan. Siinä on maidon kuiva-aineita yhteensä 21,5%. Se oli fiksua. Luin täysin väärin. Mutta joo. Siinä on valkoista suklaata, siinä on kaakaota, siinä on vähän kaikkea. Katsotaan millaista. Mä en muista millaisia nämä on rakennettu. Onko se ensin vohveli sisällä vai onko nämä vaan suklaata vai mikä tässä on meininki? Tältä se näyttää. Okei, koko tämä päällinen on jonkinlainen vohveli. Ja sitten siellä sisällä on semmoista mönjää. Sellaista etäisesti makeeta, etäisesti valkosuklaalta muistuttavaa, mutta aika mautonta mönjää. Tässä ei ole oikein makua. Miksi tehdä kauhean epäterveellinen herkku, jos ei maistu paljon miltään? Kai sitten lapset tykkää, jos ei maistu miltään. Toi päälliosa, no sen näkee väristäkin, siinä on sitä kaakaota, mutta siinä taitaa myös olla se hasselpähkinä, koska tuolla sisällä tosiaan on vaan sitä yllättävän nestemäistä mönjää. Mä tiedän. Ei jatkoon. Kyllä nämä tulee syötyä, koska hei, aina on parempi, että on jotain kuin että ei söisi karkkia. Sehän nyt olisi tragedia kautta aikojen, mutta joo, en suosittele.